meikäläinen on Se Ampu PvP ja tänään otetaan Hunger Games Chatissa osa 2 ja joo, mappina on koko Island. Sitten Crawler taas. Ja joo. Mä sanoin viime osassa, että pitäisi tulla Hogan jonkun kaverin kanssa tai sitten tulee jotain mikropatraa. Mutta mä teen nytten niin joo, mä teen nyt tämän. Joo. Solo Hunger Games. Nyt jotain, no, eikö me muka saatu sitä puumiakkaa? Eikö me muka saatu sitä puumiakkaa? Se on spankkilamaa, se on tosi hauska. Se. Tollapa on hyvä kamaaksi miakka. Ei nähtävästi. No joo, nyt mäkin saadaan jotain. Mä en saanut sitä kuvia. Tuu sieltä, mutta kuulemma parää. Olisiko... Joo, se on lukutettu. Tämä. Joo, se on nyt meillä on kiinnimäkkä on. Wrecked mate. Siinä kuoli joku. Ja kuoli siihen. Siinä oli vähän lovit. Joo. Mitään. Ei mitään. Onks täällä joku? On tuolla joku. Tippu. Mitä kamaa sillä on? Ei sillä onko sillä edes aseet? Ei taida olla. Kivimiakka olisi saanut tosta testistä, mutta ei se sitä halunnut ottaa. Mennään vaan perään. Se juoksee kyllä jo aika kaukana varmaan. Tuntuu, että se juoksee hitaammin, kun se pelataan siitä Optisimilla siis. Se onko se tän talon mun mielestäni? Varmaan piiloo. Et voit... Jes, vähän kattuu se. Ehdin siis tappamaan sen. Näin. Noin. Ja tästä jotain. Ei mitään. Joo, totta kai. Jostain nyt. Lag. Se on lag. Se kuoli siihen. Näin. Tuolta kuuluu vähän meteliä, mutta... Sinä oot siinä. Noin. Tuolta kuuluu tosi paljon ääniä. Mä en pysty panemaan muuta. Oikeesti, kun really. Oikeesti. Please, oikeesti. Mä uppaan tämän video silti, koska... Joo. Joo. Joo, nyt mennään... Pidetään vaikka spawnia hallussa itse asiassa. Onko supli tullut jo? Ei oo. Nähtävästi. Istukö täällä missä näyttää? Täällä on enää 6 pelaajaa vai hengissä. Nyt tuli supli. Nyt kuuluu oikeesti todella äänettäviä ääniä. Joo. Mä en näe oikeesti. Missäkö se oikein on tää? Oliko se Tukolla ei oo mitään. Oikeesti. Really? No niin, siellä tuli sopimuksikin, mutta vaan löydettiin sekin.
Tuleeko tuppilaaja? En tiedä, ei nähtävästi. Onko täällä ketään? Ja ei ole ketään nähtävästi vielä ainakaan ehtinyt tänne. Mä menen nyt aika hyvin. Tommonen vaan. Ja taas sottais näin nopeasti. Joo, taplakaa vaan. Luutattiinkohan tää? Ei. Veke noin ja sitten noin. Diamond Sword. Missä? Kenellä on Diamond Sword? Sulla. Nyt tapetaan sut meinaa. Hui vitsi, sulla on Diamond Sword. Meillä on vielä samat armorit, mutta mä pääsen selkään onneksi. Joo, se kuolee. Se on niin lovi. Noin. Nyt sitten lähtee katosta äkkiä. Noin, nyt mennään enchantaamaan se sen laivaa. Juhuhuhuhuhuhu. Eikö joku ole tehnyt Golden Swordi? Eikö sitä jo, että se on hyvä kuin puumiakka? Mä alkaa oikeesti pikkuhiljaa ärsyttää noin äänet tuolla. Mut tästä. Joo, Sharppi 1. Nyt tää on jo aika lailla voitettu itse asiassa. Mut noin, tästä tuli vaan vähän huono video sen takia, että kun noin vaan puhuu tuolla jotain ihme. En mä tiedä. Kakkaa. Muuten tää kyllä on aika rekka. Mihin ne yhden tyypin kammat menee? Joku on saanut varmaan arvofullit, koska mä menen... Joku ei oo saanut. Ei nyt ne kammat on siellä. Vitsi. Tapataan sut siitä. Noin. Kuinka monta hittiä tää tarvitsee? Noin, ja nyt sinä vielä. Kuinka paljon tää nyt tarvitsee hittiä? Noin. GG. Joo, eli tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Vaikka tuolta kuuluu vähän taustoja tuolta, tai taustalta kuuluu vähän ääniä, joten... Joo, eli se olisi niinkun... Moikka moi ensi videon asti. Eli joo, moikka moi.